Mä oon Sofia. Ja tää on meidän crib. Meitä asuu täällä siis kolme mimmiä. Tässä on mun kämpiksen Rosa-huone. Hei, otetaan toi Sofia uudestaan. Ja täällä on mun toisen kämpiksen Marian-huone. Ja tosta vitara löytyy mun huone. Jee! Yeah! Täällä on meidän keittiö. Meillä on jokaisella oma kaappi ja omat astiat. Ja jääkaapissa meillä on jokaisella oma hylly. Mä oon opetellut kokkaa. Mä saan jopa tehdä makaronia, nuudeleita, jääpaloja. No. Lähetään tonne olkkarin puolelle. Täällä on meidän kolmas kämpis, Pirkko. Pirkko on vähän heikossa hapessa, kun meillä on se ongelma, että me hoidetaan sitä hyvin yksi päivä kuukaudessa ja sit unohdetaan se loppuun. Mä oon yrittänyt soittaa Pirkolle klassista musaa, että se lähtisi kasvaamaan. Halleluja! Ei oo ainakaan vielä auttanut. Sitten me etittiin mun homissien kanssa tosi pitkään hyvää sohvaa, joka menisi meidän budjettiin. Ja jouduttiin lopulta vähän tinkiin budjetista, että me saatiin just. Täällä on meidän parveke. Kesällä meillä on sitten ihan jäätävät partsiviljelmät, niin kuin näkyy. Vähän mielikuvitusta lisää, niin aika viidakkomainen tunnelma täällä on jo nyt. Ai niin, niitä jääpaloja tehdään silleen, että laitetaan tollanen muotti partsille. Pitää vaan olla tarpeeksi kylmää, että ne jäätyy. Täällä on sit mun makkari. Tässä on mun piano. Kaapit. Täällä on hyvin säilytystilaa. Ei laita tätä sieppiukkaa. Ja täällä on hyvin säilytystilaa. Täällä mä luen tentteihin. Vessa on erikseen täällä. Ja täältä löytyy meidän kylppäri. Tänne kun laitetaan musiikkia soimaan ja kynttilän päälle, niin saa ihan aidon spa-elämyksen. Lähdetään sitten katsoa millainen kuntosali meillä on. Tässä taloyhtiössä on sit myös kuntosali, jota saa käyttää ihan vapaasti. Täällä on aika monipuolisesti erilaisia laitteita. Vedetään parit sarjat hei! Joo, laitetaan vaan. Sitten on nämä saunat. Saunavuoroja saa varata ilmaiseksi netistä. 5 per kuukausi ihan milloin haluaa. Täältä saa kylmää tai kuumaa vettä. Niiden ero on tärkeä. Kysy vaikka Pirkolta. Näitä saunoja on useampia ja ne on ihan sairaan hyvät. Ei Sofia, tää nyt ihan toimii. Saat siellä kylmässä saunassa vaatteet päällä. No kyllä mä voin siis. Ei, lopeta. Kiitos paljon kun kävitte. Nyt mun pitää ruveta opiskeleen, mikä tarkoittaa sitä, että teidän pitää lähteä. Menkäs nyt! Moi moi! Pääsisiköhän sitten jotenkin yliopistoon taas opiskelemaan?